Huomenta, huomenta minunkin puolestani. Mun nimi on Jukka Autinen ja aiheena on tiedon luokittelu ja sen jakaminen turvallisesti. Tiedon luokittelu. Mitä tiedon luokittelu on ja miksi sitä pitäisi tehdä? Nyt on kyse tiedon luokittelusta sen arkaluontoisuuden kannalta. Kaikki tieto ei ole samanarvoista. Meillä on julkista sisäistä tietoa ja sitten sen lisäksi osa tieto, jos se lähtee vuotamaan, niin sillä voi olla vaikutuksia sitten liiketoimintaan. Sitten lainsäädäntö asettaa tietynlaisia vaatimuksia. Esimerkiksi meillä on henkilötietojen suhteen täytyy pitää huoli, että ne ei lähde vuotamaan, koska niistä voi tulla sitten ihan myös taloudellisia seurauksia. Ja meidän on tärkeää tunnistaa ensin, että minkälaisia, mitä aineistoa meidän ympäristössä on ja millä tavalla niitä käsitellään. Sitten kun me ollaan ensin tunnistettu kaikki data, varsinkin tämä kriittinen data, niin sen jälkeen me voidaan sitten määrittää erinäköisiä suojauksia, suojausmekanismeja niihin. Mitä tämä käytännössä tehdään, tämä luokittelu, niin ihan napin painalluksella. Office-sovelluksiin tulee painike, jolla me voidaan määrittää sitten tätä luokittelua. Se tuote, mikä meillä on Microsoft 365, on Azure Information Protection, eli AIP. Siinä on kolme toimintoa. Sillä ensin voidaan tehdä tätä luokittelua, joka on metatieto, mikä asuu siinä tiedoston kyljessä. Sitä voidaan hyödyntää erilaisissa skripteissä, automatiikassa ja muissa toiminnoissa. Sitten me voidaan tehdä AIPilla myös tällainen visuaalinen merkintä siihen tiedostoon. Eli niin, että siinä näkyy esimerkiksi vesileima tai sitten tiedoston ylä- tai alareunuksessa näkyy sitten teksti, jossa sanotaan vaikka, että nyt on kyseessä luottamuksellinen tieto. Mutta se, mikä tässä on lisäksi tässä AIPissa erityisen hyvä, niin tässä on suojaustoiminto. Eli me voidaan kryptata tiedostoja ja me voidaan määrittää niihin erilaisia käyttöoikeuksia. Esimerkiksi niin, että jos tiedosto on kryptattu, me voidaan tietylle henkilölle sitten sallia tämän tiedoston muokkaaminen, lukeminen, mutta voidaan estää sitten vaikka, että sitä ei voi tulostaa tai kopioida eteenpäin, tai jos postista on kyse, niin sitä ei voi välittää eteenpäin. Ja tämä kryptaus on sellainen, että se kulkee sinne tiedosto mukana ihan jatkuvasti. Eli jos me jaetaan tämmöinen salattu tiedosto organisaation ulkopuolelle, esimerkiksi OneDriveista tai ihan vaikka niinkin, että USB-tikulle tallennetaan tämmöinen kryptotiedosto ja se esimerkiksi unohtuu jonnekin taksin takapenkille, niin siinä vaiheessa, kun joku toinen henkilö, kenellä ei ole lupa siihen tiedostoon, ei ole auktorisoitu sitä siihen, niin jos yrittää avata, niin se ei vaan onnistu. Tämä on sellainen toiminto, tämä AIP, mikä sisältyy tosi moneen lisenssipakettiin, mutta se on joiltakin voinut jäädä sitten vähän vähemmälle huomiolle, että ei ole ehkä oivallettu, että mitä kaikkea täällä pystyy tekemään. Että tosiaan tämä tukee sitä luokittelurakennetta, sen sellaista käyttöönottoa, mutta toimii myös ihan pelkästään tiedostojen salaukseenkin. Se, miten tämä AIPin käyttöönottoprojekti tyypillisesti menee, niin siinä on kolme vaihetta. Ja näistä ehdottomasti se kaikista suurin ja työläin on se, että me ensin määritellään ne organisaatiolle sopivat luokittelukäytännöt ja sitten tehdään niihin liittyvät ohjeistukset ja koulutetaan käyttäjiä. Käyttäjien pitää tietää, minkälaisia luokkia on käytössä ja miksi. Sitten nämä tekniset asetukset, niin tämä on oikeastaan vaan semmoinen ihan pikku silaus siihen päälle. Eli ei kannata lähteä missä tapauksessa niin kuin
tekniikka edellä, että IT alkaa viemään tällaista projektia eteenpäin, vaan tässä tarvitaan sitten ihan organisaation laajuisesti niin enemmän päitä yhteen lyödään ja katsotaan, että minkälainen luokittelu saadaan käyttöön. Siitä, jos luokittelukäytännöt on jo tehty, niin sitten tämän AIPin tekninen toteutus siihen päälle on sitten hyvin yksinkertainen homma. Aika monelle riittää tämmöinen ihan tyypillinen 3- tai 4-portainen perusrakenne. Että meillä voi olla vaikka julkista tietoa, sisäistä tietoa, luottamuksellista. Ja jos on tarve vielä eriyttää, niin voi salaisen laittaa siihen vielä neljänneksi. Ja sitten me kerrotaan just ne käsittelyohjeet, että millä tavalla tiedosto saa käsitellä ja miten se kuuluu mihinkin luokkaan liittyen. Sitten sen lisäksi, että meillä on nämä luokat, me voidaan julkaista sellainen erillinen labeli, jossa käytetään pelkästään tätä salausta. Eli se on, niin kuin, ei tarvitse olla sinänsä mihinkään luokitteluun kytkeytyvä, vaan ihan erillinen. Toki noihin luokkiinkin voi sitten määrittää salauksia, jos tuntuu, että se on tarpeen. Tämä on tärkeä pitää äärimmäisen yksinkertaisena tämä luokittelumalli, niin yksinkertaisena kuin pystyy. Koska jos tämän kanssa alkaa liikaa kikkailemaan, niin siitä voi jälkikäteen tulla sitten vähän hankaluuksia. Oleellista, että se tukee sitä omaa liiketoimintaa. Se, miten salaus teknisesti määritetään, niin siellä on tiettyjä. Me voidaan näihin luokkiin liittää suoraan vaikka esimerkiksi sisäiset käyttäjät, että minkälaiset oikeudet niillä on. Sitten voidaan kertoa, että onko tämä aineisto käytettävissä vaikka ilman nettiyhteyttä, jos käyttäjä ei ole nettiyhteyden päässä, niin onko näitä tiedostoa silloin mahdollisuutta avata. Ja voidaan myös sitten määrittää niinkin, että ainoastaan niin tämä on voimassa tämä oikeus vain tietyn ajan. Tämä on kulkenut pitkän matkan tämä AIP nykytilanteeseen, että tässä on ollut taustalla on-premise ADRMS ja muita toimintoja. Ja nykyisin tämä on sitten se Azure RMS, mikä tässä taustalla pyörii. Rights Management Service. Se, millaisia rajoituksia tässä salauksessa on, niin tällä hetkellä tämä on hyvin nopeasti kehittyvä tuote, eli pitää muistaa, että puolen vuoden päästä tilanne ei varmasti ole sama kuin nyt, mutta tällä hetkellä tämä tiedostoyhteismuokkaus, jos kaksi tai useampi henkilö muokkaa yhtä tiedostoa, niin se toimii ainoastaan selaimella, että jos Office-sovelluksen kautta yrittää muokata kryptattua tiedostoa useampi henkilö, niin se lukittuu aina yhdelle kerrallaan. Ja tämä on kyllä, on jo previewissa tämmöinen toiminto, että Office-sovelluksellakin näitä voisi muokata samanaikaisesti. Ja sama liittyy tähän automaattitallennukseen, että se myös menee pois päältä sitten, jos on tämä tiedosto kryptattu. Tiedoston avaaminen on hieman hitaampaa, koska siinä alussa tulee nämä autentikointi- ja auktorisointitarkistukset, mutta ei merkittävästi. Versiohistoria on vähän vielä kanssa vaiheessa. Ja erityisen hyvin tämä soveltuu sitten Office-tiedostojen kryptaukseen ja sähköpostin kryptaukseen. Mutta tällä voi kyllä sitten voi salata muunkinlaisia aineistoja. Ja se, miten tämä näkyy sitten Office-sovelluksissa, on tämmöinen painike, sensitivity-painike, jossa näkyy sitten nämä luokat, mitä tälle henkilölle on julkaistu, ja niistä voi sitten valita sen sopivan, mitä haluaa. Mäkille on vastaavan tyyppiset toiminnot, ja sitten vielä Officen selainversiossa kanssa, jos tämä toiminto on aktivoitu, niin siellä sitten kanssa pystyy tekemään samat määrittelyt. Sitten sen lisäksi niin voidaan asentaa työasemalle myös tämmöinen erillinen IP-klientti, ja sen avulla sitten voidaan määrittää näitä salauksia muillekin tiedostoilla kuin pelkästään Office-sovellusten käyttämille. Et tässä on esimerkkinä tämmöinen tekstitiedosto, ja sitten klikataan siitä hiiren oikealla ja valitaan Classify and Protect. Se käynnistää IP-klientin, ja sen jälkeen määritetään sitten, että me halutaan tälle jonkinnäköisiä salausmäärityksiä ja kerrotaan, että kuka on se henkilö
joka saa käyttää tätä tiedostoa ja minkälaisiin oikeuksiin. Ja sitten tarvittaessa voidaan vielä laittaa niin, että tämä on voimassa vaikka ainoastaan kuun loppuun asti tai viikon ajan. Siinä yhteydessä tämä tiedoston pääte muuttuu, eli tekstitiedostosta tulee PTXT ja voidaan sitten PowerShellin kautta tarkistaa vielä, että minkälaiset oikeudet ja onko ne mennyt päälle. Ja tosiaan tässä sitten kun kerrotaan, että kuka on se kohdehenkilö, niin me voidaan esimerkiksi tällä tavalla kertoa toisen organisaation joku henkilö tai vaikka koko toinen organisaatio sen domainin perusteella. Ja siinä vaiheessa, kun kryptattu tiedosto avataan, niin tehdään sitten tarkistus, että onko henkilöllä lupa käyttää sitä. Ja siinä vaiheessa, kun kryptattua tiedostoa avataan, niin tulee, täytyy kirjautua. Ja sitten jos käyttäjällä ei ole lupaa tähän, niin sitten tulee tämmöinen ilmoitus, että ei onnistu. Näissä projekteissa on aika monesti toistunut se, että loppukäyttäjän koulutus on se äärimmäisen tärkeä asia. Pitää olla selkeät ja yksiselitteiset ohjeet, minkä takia tätä luokittelua tehdään. Me voidaan aloittaa sillä, että pelkästään luokitellaan aineisto ja kryptaukset sitten mahdollisesti lisätään myöhemmin tai sitten ainoastaan laitetaan se erillinen kryptauslabeli sinne. Tämä pitää huomioida erityisesti silloin, jos ollaan tekemässä tenantista toiseen migraatioita. Silloinhan nämä salatut tiedostot, joita tässä tenantissa on ollut, niin se ei sitten enää toisen tenantin, jos ne datat migroidaan toiseen paikkaan, niin se ei enää sitten sen tenantin kautta onnistu se avaaminen. Täytyy purkaa. Automaattista luokittelua on myös mahdollista tehdä, mutta siinä on rajoitteita ainakin kielien suhteen. Toinen kryptausta hyödyntävä tuote on Ome, eli salattu sähköposti. Tämän voi aktivoida joko niin, että käyttäjä manuaalisesti salaa viestin, tai sitten käytetään jotain tämmöisiä ruleja, joka tietyissä tilanteissa niin salaa viesti. Sitten on vielä lisäksi tämä data loss prevention, joka taas sitten tarkistaa sitä viestin tai dokumentin sisältöä. Esimerkiksi jos sieltä löytyy henkilötunnus, niin me voidaan sitten siihen kohdistaa erinäköisiä sääntöjä. Se, miten nämä DLP:t kohdistetaan, niin me voidaan valita esimerkiksi sähköpostilaatikot, jakelulistat tai jotkut tietyt OneDrive-tilit, mihin näitä kytketään. Ja tämäkin vaihtelee sitten ihan lisenssitasojen mukaan, että mitä kaikki on käytettävissä. Esimerkiksi se, että me jaetaan ulkopuolelle jotakin tiedostoja tai lähetetään viestejä, niin voidaan esimerkiksi tehdä tämmöiset määritykset, missä tarkkaillaan, että jos on henkilötietoja ja jaetaan organisaation ulkopuolelle, niin estetään niiltä ulkoisilta henkilöiltä sitten pääsy siihen. Ja se, joka ei ole jakamassa tätä tietoa, niin hän saa ilmoituksen siitä ja tarvittaessa voidaan sallia myös sen säännön ohittaminen. Mutta se, mitä tämä sitten mahdollistaa, niin kun meillä on, käytetään näitä useita eri toimintoja tässä. Meillä on AIP, DLP ja sitten tähän Azure RMS:ään pohjautuva postinsalaus Ome. Me voidaan yhdistää näitä esimerkiksi niin, että se kaikkein kriittisin tieto kryptataan AIPin avulla. Se, mikä ei missään tapauksessa saa olla käytettävissä sellaisella henkilöllä, jolla ei ole siihen mitään asiaa. Sitten jos on vähän tällaista, joka ei ole ihan niin arkaluontoista, on vaikka tarkoitettu sisäiseksi tiedostoksi ja ei haluta ulkopuolisille, me voidaan sitten tehdä sellaisia määrityksiä, että jos tällaista ollaan lähettämässä vaikka ulkopuolelle, niin sitten huomautetaan käyttäjä tai vaikka luottamuksellinen viestin automaattisesti kryptataan sillä omella. Ja voidaan myös integroida sitten muihin tuotteisiin, jos on Cloud App Securitya käytössä. Siihen myös saadaan liitettyä näitä toimintoja. Se, että miten ulkopuolisten henkilöiden kanssa voidaan turvallisesti toimia, niin ensinnä me ei voida luottaa, että jos me kutsutaan vaikka toisen organisaation henkilöitä vieraana meidän Teamsiin esimerkiksi, niin me ei voida luottaa siihen, että hänen oma tunnus on turvassa. Meidän täytyy itsekin tehdä näitä tarkistuksia sitten esimerkiksi niin, että aktivoidaan MFA kaikilta vierastunnuksilta myös. Ja minimoidaan kaikki oikeudet, että ainoastaan se data, johon henkilön on tarpeen päästä, niin ainoastaan niihin päästetään ja tarkistetaan myös nämä ihan tenantin tason
yleisasetukset, ettei siellä ole esimerkiksi niin, että vierastunnuksilla pystyy jakamaan eteenpäin tiedostoja, joita hän itse ei omista. Ja valvotaan yhteisten tiimien jäsenyksiä esimerkiksi Access Review-toiminnolla. Ja se kaikkein kriittisin data on, se kannattaa kryptata ihan siitä syystä, että jos se sattuu vahingossa lipsahtamaan väärään paikkaan, niin sitä ei sitten ei saa avattua. Tässä oli lyhyt pikakävely tästä toiminnosta. Tämä on aika laaja aihe, mutta mielellään kyllä sitten esitellään tarkemmin, kun jos asia kiinnostaa. Ja seuraavana sitten Janne Ariluoto kertoo askeleesta kohti maailma ilman salasanoja. Kuinka sinne päästä? Kiitoksia.